Sitten tulee tämän päivän kauppavideo. Kauppavideo. Katsotaan täältä jotain. Mä en kyllä tiedä mitä mä ostan, mutta jotain suun mukaista kenties. Sellaista. Tosiaankin. Katsellaan. Täältä. Siinä olisi halpaa kolaa. Pitäisikö ottaa jotain testituotetta oikein tällä kertaa, kun näitä on tullut juotua ihan tarpeeksi näitä tavallisia juomia. Nyt voisi jotain erikoista ostaa täältä. En tiedä kyllä mitä, että raati alkaa kyllä loppua, mutta mitäs täällä on? Täällä on näitä energy-drinkkejä. Mä en näitä varmaan kehtaa juoda, kun mä tossa ostin viikolla kaksi ja mä huomasin, että kallistahan ne tosiaankin on, että eihän tässä nyt... Mitä nää on? Kofeiini. Pussi. Me otetaan tollanen sitten. Testataan jossain ilmalla sitten jossain kohtaa. Tosiaan ollaan täällä perjantai-ilta ja Outokummun K-Marketissa. Joo. Tosiaankin saatiin, koskaan en ole maistellut moista, mutta sen verran voisin sanoa testiä tälle tuotteelle, että saas nähdä miten keinotekoista moinen sitten on, en tiedä moista, mutta katsellaan näihin tunnelmiin täältä Outokummusta.